Hei ja tervetuloa! Minä olen Dora ja tässä videossa puhun maaperän tai kompostin mikrobiologisesta analyysistä ja sen merkityksestä. Miten maaperäsin testataan biologisesti, mitä siis lasketaan. Otamme gramman näyteistä, liuotamme sen veteen ja tarkastelemme pissara tästä näyteestä mikroskoopilla. Laskemme kaikki mikroorganismit, joita näemme vähintään 20 satunnaisesti valittulla eri kuva-alalla. Joskus on pakko testata toisen pissaran, mutta se riippuu siitä, kuinka paljon mikroorganismeja siellä pissarassa on. On arvioitu, kuinka monta tiettyä organismiryhmää on oltava grammassa maaperä, jotta koko maaperän ravintoverkko toimisi, eli ravinteet kiertäisivät. Alkueläinten osalta se on siis vähintään 50 000 hyödyllistä yksilöä grammassa maaperää ja sukulamatojen osalta se on noin 100 tai 300 eri hyödyllisten lajien yksilöä grammassa maaperää tai kompostia. Bakteerien ja sienten osalta yksilöitä ei kuitenkaan ole helppo laskea, joten näiden organismien määrä ilmaistaan biomassana eli mikrogrammoina grammassa maaperä. Lisäksi sienibiomassa maaperässä kertoo paljon maaperän terveydestä, sillä sienet tarjoavat monia tärkeitä ekosysteemipalveluja. Tiedetään myös, että ekologista sukeesiota seuraa maanalaisen mikrobioomin sukeesio, mikä näkyy sieni- ja bakteeribiomassan suhteena. Tämä tarkoittaa, että esimerkiksi puu tai metsä tarvitsee paljon suuremman sienisuhteen kasvakseen ja ollakseen terve kuin laidun tai vihannespuutarhassa. Tämä fakta kertoo myös sen, kuinka paljon maaperä on häiritty, sillä sienet eivät voi pärjätä häirityssä maaperässä, joten paljalla maalla ei ole juuri lainkaan sieniyhteisöä. Tiedämme siis, mikä on suositeltava biomassasuhte millekin kasviryhmälle, ja tähän tasapainon yritämme saada biologisen maanhoiton avulla. Siksi mikrobiologisessa analyysissä tietysti lasketaan myös bakteerien ja sienten biomassan suhte. Näytän esimerkki analyysin raportista. Katsotaan sitten, miten biologisen analyysin raportti näyttää. Eli tämä näyte otettiin laitumelta. Tässä ovat tiedot näyteistä ja lasketut mikroorganismit on jaettu kahteen ryhmään, eli hyödylliset mikroorganismit, kuten sienet, bakteerit, aktinobakteerit, sitten alkueläimet, eli amebat ja siimaeläimet, ja lopuksi sukulamatot. Toisen ryhmän kuuluvat haitalliset organismit, kuten anaerobiset sienet, anaerobiset alkueläimet ja juuria syövät sukulamatot. Eli tuottavan laitumen sukeesiovaihe edellyttää tasapainoista sieni- ja bakteeribiomassasuhdetta. Yhden tai kahden suhte yhden sienien eduksi. Mutta analyysiomalla tämän näytön arvioimme, että suhte on liian matala, liian alhainen siellä kasvaville kasveille. Se on sukeesiovaihe paljas maa. Kun katsomme täällä, näemme, että sienten määrä on toivotulla alueella, hieman alemmalla puolella, mutta bakteerien määrä on aivan liian suuri ja se alentaa suhdetta. Korkea bakteeriluku viittaa useisiin asioihin, joista yksi on hyödyllisten alkueläinten ja sukulamatojen puute, jotka pitäisivät suuren populaation kurissa syömällä niitä. Ja se on alkueläinten määrä on liian alhainen, eikä näytössä ole havaittavissa hyödyllisiä sukulamatoja ollenkaan. Keskihajonta tai lasketun arvon keskimääräinen prosenttiosuus osoittaa, kuinka tasaisesti organismit ovat jakautuneet näyteissä, ja yleisesti ottaen arvo, joka on enintään 50%, tarkoittaa, että organismit olivat tasaisesti jakautuneet koko näyteissä, ja lukumäärän tarkkuus on suuri. Se tarkoittaa, että niitä havaittiin lähes jokaisessa kuva-alalla.
mutta prosenttiosuus yli 70% ilmaisee, että vaihtelu oli hyvin suuri ja tarkkuus on hyvin alhainen. Se tarkoittaa, että eliöitä havaittiin vain muutamassa kuva-alalla. Keskihajonta ei lasketa sukulamatoille, koska ne lasketaan koko pisarasta. Eli tästä jakossa voimme lukea, että näytössä havaittiin jonkin verran omikeita ja keskihajonta on liian suuri. Nämä anaerobiset sienet, jotka aiheutuvat kasveille tauteja, mutta ei mitään niin merkittävä määrä, koska että se voisi aiheuttaa vakavan uhan kasveille. Mutta se osoittaa maanalaiset anaerobiset olosuhteet kuitenkin. Mutta se, että juuria syövä sukulamatot esiintyy runsaasti, on kuitenkin jotenkin huolestuttava. Paljon voi sanoa myös näytön katsomalla ja haistamalla. Haluamme myös nähdä eri alkueläin, sieni, bakteeri- ja sukulamatolajien monimuotoisuuden. Mitä monimuotoisempi systeemi on, sitä kestävämpi se on. Ja kaikki tämänlaiset havainnot kirjoitetaan tänne kommenttiosioon. Analyysin antaminen tietojen avulla saat täydellisen kuvan maaperän ravintoverkon tilasta ja voit ryhtyä toimiin maaperän hoitamiseksi tavalla, joka hyödyttää sen mikrobiomia. Mutta hei, jos haluat lisätietoja maaperän ravintoverkosta, sen eduista ja siitä, miten tilat analyysin, käy verkkosivuillani. Kiitos katselusta, hei hei!